No niin, kello taitaa olla 2 ja voidaan varmastikin aloitella. Meitä onkin jo mukava määrä saapunut linjoille ja varmaan tuossa loputkin tulee hetken päästä. Hei, oikein hyvää iltapäivää kaikille ja lämpimästi tervetuloa meidän tämän syyskauden ensimmäiseen webinaariin ennakoivaa tietoturvaa tekoälyaikana. Ja tänään kollegani Matias Haapaniemen kanssa käydään vähän läpi mitä tämä tekoälyaika nyt tarkoittaa PK-organisaation näkökulmasta, millaisia asioita tulee ottaa huomioon, minkälaisia vinkkejä saatte tästä meidän webinaarista. Puhumassa tänään tosiaan minä Hakkaraisen Mika, mä olen toinen Above IT:n perustajista, 30 vuotta tullut tahkottua IT-alalla, välillä toimittajan puolella pöytää, välillä asiakkaan puolella pöytää. Microsoft oikeastaan ollut teknologiana mukana koko IT-uran ajan tuolta 90-luvun loppupuolelta. Ja Microsoft tietoturvaa, eli edelleen kädet savessa teen töitä meidän asiakkaille. Microsoft tietoturva teknologiana hyvin vahvasti, mutta sen lisäksi niin on tuossa muutama vuosi sitten tarttunut mukaan vähän enemmän hallinnollinen tietoturva ja myöskin sitten tuo lempiaiheeni niin prosessit siellä taustalla. Mutta tässä oikeastaan lyhykäisyydestään itsestäni ja toivotan tervetulleeksi myös lämpimästi kollegani Matias Haapaniemen. Yes, kiitos Mika. Tosiaan täällä äänessä myös Matias Haapaniemi, täältä Etelä-Pohjanmaalta Seinäjoelta. Ja mä oon ollut IT-alalla semmoista 7-8 vuotta. Mä oon alusta asti erikoistunut näihin Microsoftin pilvipalveluteknologioihin ja erityisesti päätelaitehallinta ja kyberturva. Eli mä ihan päivätyöksi niin faniintunut ja Defender Stackia ja Azuresta Sentinelia ja erilaisia automaatioratkaisuja. Ja mä tykkään myös nykyään värkkää tosi paljon AI:lla. Eli mä en välttämättä tarkoita, että mä käytän Copilottia, vaan mä teen API-integraatioita erilaisiin palveluihin. Ja koitan tuoda sieltä Azuresta suoraan erilaisia AI-integraatiokerroksia erilaisiin sovelluksiin. Mutta tässä lyhyesti, ketkä täällä höpisee. Tervetuloa munkin puolesta kaikille tänne webinaariin ja hypätään vaan itse aiheeseen. Joo, katsotaan ihan lyhyesti tuossa yleisiä asioita ensin. Eli webinaarin kesto on noin 1 tunnin. Katsotaan meneekö vähän alle. Tästä tulee tallenne kaikille. Eli tämä tallennetaan tämä webinaari ja linkki tähän tallenteeseen toimitetaan teille kaikille osallistujille ja rekisteröityneille jälkikäteen. Meillä pitäisi olla tuo QA-osio auki. Siellä voi koska tahansa esittää meille kysymyksiä. Me pyritään vastaamaan mahdollisuuksien mukaan jo heti tässä webinaarin aikana, mutta viimeistään sitten tuossa webinaarin lopussa palataan näihin mahdollisiin kysymyksiin. Palaute on meille erittäin tärkeää. Olemme erittäin kiitollisia, jos voitte jättää meille palautetta, jotta me pystytään edelleen kehittämään jatkossa näitä meidän webinaareja. Mikä meillä toimii, onko mahdollisesti jotain sellaisia asioita, mistä haluaisitte kuulla meidän puhuvan, niin nämä on tärkeitä informaatiota meille ja mielellään teiltä kuullaan näistä asioista. Hyvä, mennäänkö eteenpäin? Eli käytännössä mitä tästä tunnista nyt saa mukaan, ja me ollaan tämmöistä kolme pointtia tähän Matiaksen kanssa teille rakennettu. Eli ykkönen, niin tuo uhkakuva ilman pelottelua, että mitä oikeasti nyt tänä päivänä tuolla PK-kentässä tapahtuu ja mitä siellä ei, mikä on se meidän näkemys, mitä me ollaan nähty ja meidän kokemus näistä asioista. No sitten me tuodaan 6 asiaa, jotka pitää olla kunnossa. Oikeastaan vähän mikä se vähimmäistaso on siellä tietoturvan saralla, että mitä organisaatiossa pitäisi olla, jotta tänä päivänä pärjätään. Ja lisäksi meillä on vielä sitten tämmöinen konkreettinen tarkistuslista teille mukaan, jota vasten voi peilata sitä omaa nykytilannetta tänä päivänä. No mikä tuo uhkakuva tänä päivänä sitten PK-organisaatioille on siellä ja oikeastaan toi mikä on niin kuin hyvä huomioida nyt ihan ensimmäisenä on se, että se organisaation koko ei enää suojaa. Eli jos me ajatellaan vaikka muutamia vuosia taaksepäin, niin pieni organisaatio, voitiin sanoa, että me ollaan hirveän kiinnostava, ei meitä kukaan löydä, mikä pitikin paikkaansa. Tämä johtuu siitä, että se oli yleensä se ihminen manuaalisesti joutui etsimään meistä tietoa.
ja me ei välttämättä oltu ihan ehkä sitten ensimmäisenä siinä mielenkiinnon kohteena, vaan se saattoi olla se naapuri isompi organisaatio siitä viereiseltä tontilta. No nyt tämä tilanne on muuttunut aika oleellisesti, koska tekoäly ja automaatio on tullut. Eli me saatetaan olla sitten näissä tekoälyn ja automaation keräämissä datoissa mukana siellä, ja sitä kautta meidät löydetään tänä päivänä helpommin. Eli se pienuus ei ole enää meille se etutekijä tässä niin sanotusti. No minkälaisia nuo uhkakuvat tänä päivänä sitten on? No voidaan sanoa, että ne ei oikeastaan ole hirveästi edes muuttunut siitä, mitä ennen. Eli meillä on edelleenkin se yleisin murtokohta on ne haavoittuvuudet, ne aukot meidän siellä järjestelmissä. Ja suuri osa edelleen näistä murroista tapahtuu siten, että siellä hyödynnetään jotain olemassa olevaa haavoittuvuutta, johon on tänä päivänä korjaus saatavilla. Se, mikä tämä tekoäly ja automaatio nyt on muuttunut, on se, että tästä hyväksikäytöstä ei enää kulu kuin päiviä, kun se on jo tuolla, sitä hyväksi käytetään, ei enää kuukausia. Eli tavallaan se reagointikyky pitää olla tänä päivänä paljon nopeampi. Ja kolmantena tuolla sitten tuo havaintoaika ilman valvontaa. Eli tänä päivänä niin siinä saattaa olla, että kestää viikkoja, ellei jopa kuukausia, kun me huomataan, että meidät on korkattu. Tuleeko sinulla, Matias, jotain tähän lisättävää tähän kohtaan vielä? Joo, nykyään on tosi tärkeää ymmärtää se, että nämä hyökkäykset alkaa nopeasti ja nämä havaitaan huomattavan isolla viiveellä. Eli erilaisissa tietoturvaraporteissa lukee vuosittain, että siinä saattaa olla jopa kuukausia keskimäärin, kun tietynlaiset hyökkäykset on havaittu. Ja haavoittuvuuksien väärinkäytöt on tosiaan oikeasti päiviä, eli ne pitäisi pätsätä tavallaan nyt eikä kohta. Kyllä joo, tässä oli hyvä esimerkki. Pari viikon takaa vanha kollega kertoi, että oli palvelin haavoittuvuus julkaistu, heillä oli murtauduttu vuorokauden sisällä siitä, kun se julkaisu oli tullut. Eli nämä on hyvin nopeita nämä toiminnot tänä päivänä. No joo, minkälainen tuo hyökkäyspolku sitten on? No miten se tapahtuu siellä? Eli päivittämätön palvelu, meillä on se avoin haavoittuvuus siellä, tai meillä voi olla, että tunnus on vuotanut. Sitä kautta meidän organisaatio päästään sisään, saadaan hyökkäjä saa jalansijaa, eli sitä kautta siellä voidaan edelleen sitten luoda postilaatikkosääntö, aletaan lähettelemään eteenpäin sitten luotetusta sähköpostilaatikosta enemmän haittaviestejä, tai sitten voidaan sovellussuostumuksella saada sitten pääsyoikeuksia sinne järjestelmään, ja sitä kautta sitten oikeuksien korotusta ja päästään mahdollisesti jopa lateraaliliikenteeseen siellä organisaation sisällä, eli päästään sitä paikasta A paikkaan B. Ja miten tämä vaikuttaa sitten, niin sieltä saattaa olla sitten, että tulee ransomware-kiristystä, tilisiirtohuijauksia sähköpostimuodossa ja ylipäätään tietovuotoja, meidän dataa vuotaa ulkopuolisille tahoille. No mitä nuo uhkakuvat ei ole tänä päivänä ja mikä meillä on ehkä semmoinen pieni väärin käsityskin ja väärät kuvat muodostunut, niin meidän PK-sektorin organisaatio, niin se ei ole kohdennettua vakoiluun kuin hyvin jossain spesifisissä tapauksissa, vaan enemmänkin, mistä tuossa aikaisemmin mainitsin, niin me ollaan osana sellaista automatisoitua massaseulontaa. Eli meidät löydetään oikeasti ilman, että kukaan oikeasti on meitä ollut etsimässä. Me ollaan siellä meidän tietoa internetissä, niin me ollaan siellä sitten ollaan mukana, meidän tietoja tulee siinä keräilyn kohteena, sitä kautta voidaan joutua kohteeksi. Nollapäivää haavoittuvuudet on toki vakavia asioita, mutta ne ei ehkä meihin keskisuuriin organisaatioihin osu sillä tavalla, kuin me ajatellaan. Eli käytännössä tuo nollapäivää haavoittuvuuden hyödyntäminen on rahallisesti aika kallista rikollisille, ja ne käyttää sitä sitten johonkin muuhun tarkoitukseen isompiin organisaatioihin. Vaan oikeasti se totuus on se, että takana, että niitä on niitä päivityksiä, jotka on jo julkaistu ja joihin on jo korjaukset saatavilla, joita meihin kohdistuvissa hyökkäyksissä hyödynnetään. Ja viimeinen kohta, eli siellä ei ole se naapurin kaveri hakkeri jossain kellarissa, vaan että tänä päivänä toi kyberrikollisuus on ammattimaista liiketoimintaa, ja jossa saattaa olla sitten myöskin valtiollisia resursseja taustalla.
Mä voin tähän väliin antaa sivukommentti, että tämmöinen nollapäivähaavoittuvuus, eli haavoittuvuus, mistä ei tavallaan tietoa tai korjausta, niin Dark Webissä se saattaa esimerkiksi kustantaa 100 000 euroa yleisiin sovelluksiin, kuten käyttöjärjestelmään tai selaimeen, ja ne on käytännössä kertakäyttöisiä. Eli kun nollapäivän haavoittuvuutta hyödyntää jossain hyökkäykseen, se huomataan, tunnistetaan, annetaan korjaus, niin se ei enää ole nollapäivän haavoittuvuus, se on sen jälkeen normaali. Eli ne nollapäivän haavoittuvat, niitä ne pelotellaan iltallisessa kaikkialla, mutta ne on oikeasti todella harvinaisia, ne kohdistuu hyvin vakavaraisiin organisaatioihin, keneltä voidaan sitten saavuttaa se taloudellinen hyöty takaisin, koska hakkerointi on liiketoimintaa. Joo, hei, mennään sitten ihan käytännön havaintoihin, mitä me ollaan tuossa nyt meidän organisaationa ja Matiaksen kanssa nähty, kun me tuolla eri asiakkuuksissa pyöritään. Eli oikeastaan 6 tällaista pääsääntöisesti toistuvaa havaintoa, mitä me nähdään. Eli tämä kriittiset aukot, eli näitä vanhoja kriittisiä haavoittuvuuksia nähdään, että ne on auki ja niitä on, mitä aktiivisesti hyväksikäytetään, mutta niitä ei ole syystä tai toisesta pätsätty sitten päivitetty asiakkaiden organisaatioissa. Kolmannen osapuolen päivitysten hallinta on yksi osa-alue, missä nähdään kanssa, että olisi kehitettävää, parannettavaa. Eli meillä voi olla, että ne Windows-päivitykset ajetaan siellä säännöllisesti, Windowsin tietoturvapäivitykset, mutta sitten ne kolmansia osapuolia, Chrome-selaimet, Edge-selaimet, Acrobat Readerit ja niin edelleen, niin ne ei kuulukaan sitten niihin samoihin päivitysprosesseihin, eikä ole tapaa, prosessia, järjestelmiä, millä näitä kyseisiä ohjelmia sitten päivitettäisiin. No sitten tuo näkyvyys on myös sellainen iso asia, eli ei tarkkaan tiedetä, että mitähän laitteita ja palvelut meillä on siellä. Meillä saattaa olla, että markkinointi on ottanut esimerkiksi jonkun järjestelmän, mistä ei ole IT-tietoinen ollenkaan, että sellaisia käytetään siellä. Ja samoin me ei tiedetä välttämättä, että mihin kaikkialle sillä järjestelmällä on pääsy, minkälaisia portteja niissä mahdollisesti on auki ja niin edelleen siellä. MFA, sitä on otettu Suomessa hyvin käyttöön jo useamman vuoden ajan, mutta se ongelma ehkä meillä on se, että se ei kuitenkaan koske syystä tai toista kaikkia. Siellä on aina näitä poikkeuksia. Ja käytännössä se sitten vähän vesittää tuon koko MFAn siellä, kun meillä on aukkoja tässä suojauksessa. Ja viimeisen ehkä tuossa vielä, minkä nostasin nyt esiin, niin on toi logit tyypillisesti, eli logeja ei ole tarpeeksi pitkältä ajalta. Eli jos meille nyt tulee sitten se tietoturvapoikkeama, tietoturvaloukkaus, ja kun me lähdetään tutkimaan sitä, mistä tämä on, milloin tämä on alkanut, mitä tässä on tapahtunut, niin huomataankin hyvin nopeasti, että logeja ei ole saatavilla. Tämä on tapahtunutkin jo yli kuukausi sitten. Ja nämä on oikeastaan sellaisia suhteellisen helposti olevia asioita, jotka saataisiin kuntoon siellä, mutta syystä toisesta niin näihin aina ajoittain edelleen me törmäämme. Hyvä, mennään eteenpäin. No, ne juurisyyt sitten, että mistä tämä nyt johtuu, että minkä takia nämä ei ole kunnossa, niin mitä me yleensä luullaan sitten, että millä me nyt näitä kaikkia korjataan ja muuta, niin että hommataan lisenssejä. Otetaan korkeammat, vaikka Microsoft 365 lisenssi, että otetaan joku tietoturvatuote. Lisätään valvontaa, lisätään erilaisia sääntöjä meidän organisaatiossa, ja lisätään tietoturvan budjettia siellä. Mutta kun se oikeasti, mitä siellä ehkä pitäisi pohjatyönä lähteä tekemään, on se, että mikä se omistajuus ja vastuunjako on. Kuka omistaa tämän kyseisen sovelluksen, tämän palvelun. Miten meillä on vastuunjako meidän toimittajien yhteistyökumppaneiden kanssa tehty. Missä meillä on, miten me kerätään ja ylläpidetään tietoa, mitä meidän ympäristössä on, asset managementit ja niin edelleen. Mikä on se meidän sovittu perustaso, mihin me peilataan meidän ympäristöä? Mikä on se tahtotila, missä meidän ympäristö pitäisi olla tietoturvan näkökulmasta? Ja ylipäätään tietoturvakontrollit ja prosessit yleensä puuttuu. Ja nämä olisi just ne asiat, mistä me pitäisi eka lähteä liikkeelle. Ja sitten me mennään tuohon vasemmalle puolelle, että tarvitaanko me jotain järjestelmää tähän vai pystytäänkö me tämä toteuttaa näillä meidän olemassa olevilla järjestelmillä. Jes, mennään vaan eteenpäin. Jes, kiitos Mika. Ja niin, nyt pääsee Matias täältä puheenvuoroon, ja mäkin käyn alustassa vähän minimitaso, eli mitä teille pitää oikeasti olla, että voitte lähteä kehittämään tietoturvaa rakentavasti.
Eli mä oon vähän tämmöisiä tylsiä nämä mun 6 kohtaa. Näistä ei mikään uusi hieno mullistava, vaan näin mikään, minkä voi vain ostaa. Eli näitä voi korjata rahalla, vaan nämä pitää muuttaa prosesseissa. Ja mä voin nopeasti näyttää, mihin suuri osa näistä mun suosituksista tavallaan, tai mistä ne suositukset tulee, niin se tulee suoraan syskontrolleista. Eli Central for Internet Security julkaisee aina kriittisiä tietoturvakontrolleja. Eli nämä on ne kriittiset kontrollit, mitkä jo kaikisen organisaation tulee hallita. Niin täällä ei lue, että hankkikaa 247 sokki, hankkikaa Microsoftin Defender for Endpoint, vaan täällä lukee, että tehkää inventaario asseteista. Tehkää inventaario sovellusasseteista. Miettikää datasuojausta, miettikää kovennuksia, miettikää käyttäytymishallintaa, miettikää pääsyn hallintaa, tehkää jatkuvaa haavoittuvuushallintaa, miettikää lokeja, sähköposti web-suojaus, malware-suojaukset, datan palautus, infrahallinta, network monitoring and defense. Eli täällä ei ole mitään hirveän monimutkaista, vaan nämä on aina nämä perusasiat. Eli vaikka me tuli hienot tekoälyt puolustajille hyökkääjille, niin silti nämä perusasiat pitää aina olla tavallaan kondiksessa. Eli aina kun mä teen jotain tietoturvakatselmointeja, niin mä aina katson sieltä haavoittuvuudet. Mä aina törmään sieltä, että siellä on ne kriittiset haavoittuvuudet. Siellä on ne log4j vieläkin pyörimässä, mitkä on tunnistettu 6-7 vuotta sitten. Eli se tavallaan haavoittuvuushallintaprosessi puuttuu. Lokitus ja valvonta. Niin SIEM pitäisi olla joka ikisellä organisaatiolla, eli Central Security Information Event Management, SIEM. Eli jos teillä ei ole lokeja, niin se on todella mahdoton selvittää, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Esimerkiksi jos päätelaitteella tapahtuu jotain, mä halutaan jatkoselvittää sitä, niin se on tosi ikävää mennä sinne päätelaitteelle ja miettiä event-vieveristä, onkohan täällä lokeja, onko ne ylikirjoitettu, onko ne poistettu, onko se kone päällä, onko se jossain toisella puolella maailmaa etätöissä, vaan se, että jos meillä on vaikka Sentinel tai vastaava siellä käytössä, meillä on keskitytty näkymä niihin lokeihin ja me voidaan sieltä suoraan todentaa, että näin. Sitten järjestelmien kovennus, eli IT-alalla toi oletusasetukset ei ole yleensä tietoturvallisia asetuksia. Tämä tarkoittaa sitä, että Intunessa, Windowsissa, Macilla ja Entrassa ja Purvievissä ja Exchangeissa kaikissa järjestelmissä pitää käydä ruuvaamassa nappuloita. Eli esimerkiksi Microsoft 365-asetukset on suunniteltu toimii kaikilla organisaatioilla. Organisaation koko voi olla 1 työntekijästä 100 000 työntekijään. Niin semmoinen asetus, mikä toimii tuommoisella skaalalla, ei ole se optimaalinen asetus teidän organisaatiolle käytännössä ikinä, vaan ne on se, että se toimii kaikilla. Sitten muutoshallintoprosessi on yllättävän tärkeä, eli sinne jää aina jotain testi- tai pilottitunnuksia pyörimään, tai asetuksia tai jotain muita satunnaisia muutoksia. Niin muutoshallintoprosessi tavallaan takaa sen, että sinne ei jää niitä yllätyksiä sitten, kun joku tulee auditoimaan teidän ympäristöä, vaan te tiedostatte, että luotiin pilottikonfi, se menee tuotantoon tai poistoon, mutta se ei voi jäädä tenaattiin vaikka 5 vuodeksi. Sitten kumppaniarviointi on huomattavan tärkeä nykypäivänä vieläkin, eli jos teidän kumppani vuotaa, niin te vuodatte. Eli teidän pitää miettiä, mitä kaikkea te vaaditte kumppaneilta. Se voi olla viitekehys, se voi olla vapaamuotoinen, että onko täällä tietoturvakondiksessa, mutta miettikää jonkunnäköinen prosessi, että mitä te vaaditte kumppaneilta. Ja sitten se asset management, eli teidän pitää tuntea teidän ympäristö. Eli se tulee tosi useasti yllätyksenä, mutta hakkerit on aika älykästä porukkaa, ja ne hyökkää sinne, mistä on helpoin. Se, että jos teillä on vaikka Sentinet ja Siemit ja se Defender for Endpointit ja kaikki mahdolliset tuotteet asennetaan Windows-laitteelle, mutta teidän Macit ei ole hallinnassa, niin siinä on huomattava iso riski, että se alkaa Macin kautta se hyökkäys, tai reitittimen kautta, tai julkiverkkoon kohdistettu palvelin. Eli älkää koventako tiettyä asiaa maailman tappiin asti, vaan koventakaa kaikki tiettyyn minimitasoon. Sitten haavoittuvuuksien hallinnasta, niin mä tosi useasti kuulen sen, että meillä on hallittu Windows-päivitysprosessi, niin mä oon vähän erittänyt tähän, mitä sen pitäisi tarkoittaa sen hallitun prosessin. Eli tosi monella organisaatiolla on Windows-update on päällä, ne laitteet päivittyy, kolmospuolen ohjelmistot päivittyy, jos ne siis toimii auto-update tai jos käyttäjä päivittää ne. Ja me ei oikeastaan tiedetä, mihin meidän päivitysprosessit perustuu, vaan ne vaan päivitellään juttuja.
Että enemmän hallittu prosessi tarkoittaisi sitä, että meillä on näkyvyys laitteisiin ja niihin haavoittuvuuksiin, ja me priorisoidaan niitä päivityksiä vakavuuden mukaan. Ja meidän pitää päivittää kaikki. Eli me ei vaan voida päivittää käyttöjärjestelmää, vaan me pitää päivittää se Chrome, Edge, Firefox, 7-zip, Acrobat Reader ja joka ikinen palikka siellä koneella. Ja sillä korjauksella pitää olla omistajamääräaika. Eli jos siellä tulee vaikka VPN-haavoittuvuus, ja sitä ei voi päivittää automaattisesti, niin jonkun pitää ottaa sit vastuu, miettiä sen prioriteettiin ja tehdä sille tietyn aikaan, niin kuin määräaikana jotain. Ja ihan esimerkkinä, että miten paljon näitä haavoittuvuuksia nykypäivässä on, niin täältä katsotaan meidän testitenantti ja Defender for Endpoint. Niin, tämä kone on täysin pätsätty, mutta eilen oli pätsitiistai, ei eilen vaan toissapäivänä, niin tämä koneella on 195 haavoittuvuutta, ja joka ikinä on julkistettu tänä tiistaina ja pelkästä käyttöjärjestelmästä. Eli yksi Windows-update puuttuu, niin tämä koneen haavoittuvuuslista näyttää vähän pelottavalta. Eli tämä nykypäivän tilanne on se, että tämä haavoittuvuuslista karkaa tosi nopeasti käsistä, jos tällä antaa vähänkään tavallaan siimaa, vaan tästä pitää oikeasti kiinni ja varmistaa, että näillä kaikilla haavoittuvuuksilla on tavallaan omistaja ja se, että ne katoo täältä. Tietysti täällähän on kriittisimpiä haavoittuvuuksia kuin osa, eli niille saa antaa prioriteetin erilaisia aikamääreitä, eli pätsätkää kriittiset haavoittuvuudet nopeasti, ja vähemmän kriittiset sitten kun aikaa. Mutta ideana kuitenkin, että pätsätään kaikki ja kannattaa käyttää sitä aikaa myös automatisointiin, että nämä katsoo täältä itsestään nämä haavoittuvuudet. Sitten tämmöinen perushaavoittuvuuksien hallintaprosessi, joka toimii kaikissa organisaatioissa, niin se alku on taas inventaaria. Mä tiedän, asset management ei ole kenenkään lempipuuhaa. Mutta jos te ette tiedä, että teidän yhdellä koneella on asennettu joku tulostinohjausjärjestelmä tai automaatiopalikka tai tietokantapalvelu tai joku, niin te ette voi pätsätä sitä. Eli tietoturvassa on äärimmäisen iso ongelma, että jokaisella organisaatiolla niitä juttuja, mistä joku IT-tyyppi tiesi 5 vuotta sitten, kun on irtisanoutunut, joku käyttäjä teki sen ilman IT-tiimiä, tai joku IT-tiimissä solo ei tehnyt prosessin mukaan, ei tehnyt vaikka dokumentaatiota. Niin eikä teidän pitää tiedostaa ja tunnistaa, mitä kaikkea te voitte pätsätä ja mitä teidän pitää pätsätä. Ja toi tunnistusvaihe niin kannattaa miettiä haavoittuvuuksien kautta. Se, että vaikka palomuuriin tulee päivitys, ei tarkoita, että se pitää asentaa heti, mutta jos nyt tulee kriittinen haavoittuvuus, missä on vaikka RCE, Remote Code Exploit, niin se pitää asentaa heti. Ja se on toi priorisointi. Eli kaikki päivitykset ei ole yhtä arvokkaita keskenään, ja se haavoittuvuuden vakavuus ja määrä priorisoi sen teille. Ja sitten se korjaus, eli kovennetaan, pätsätään, sanotaan päivitys, tehdään valmistajan suosituksia ja todennetaan, että se haavoittuvuus katosi. Eli tämä haavoittuvuuksien hallinnassa yksinkertaisesti on näinkin helppo prosessi. Se on vaan, että jonkun pitää ottaa tästä vastuu ja omistajuus ja tehdä tätä säännöllisesti. Sitten mä puhuin sitä lukituksesta, niin teillä pitää olla joku siemi, ja teidän pitää miettiä sinne siemiin joku järkevä säilytysaika. Eli nuo kyberuhat tai jo korkatut laitteet huomataan usein kuukausia sen jälkeen, kun se on oikeasti tapahtunut. Niin siinä vaiheessa ei enää hirveästi event logit tosiaan auta mitään, vaan meillä pitää olla mietittynä, että mihin ne viedään ne logit ja mikä ne säilytysaika on. Eli käytössä minimissään 6 kuukautta, ideaalisesti vuosi tai pidempään. Ja sen logien kattavuus kannattaa miettiä ennen kuin niitä logeja tarvii. Eli jos teillä on vaikka Microsoft 365 käyttäjätunnus, niin te haluatte tietää, missä käyttäjä on kirjautunut, mitä admin-toimenpiteitä siellä on tehty, mitä postilaatikkosääntöjä tai muutoksia siellä on tehty, mitä sähköpostia on lähetetty, mitä sovelluksia on lisätty. Teillä pitää olla kokonaisnäkyvyys siihen käyttäjään, koska jos käyttäjä korkataan, siellä tehdään kaikki välittömästi automaatiolla. Sitten hälytykset on hyvä miettiä, eli jos teillä on logi ilman hälytystä, niin se on arkisto. Ja arkisto ei hirveästi lohduta tuossa tietoturvaseurannassa. Se auttaa teitä tunnistamaan jälkikäteen, mutta se ei kerro teille, kun tapahtuu jotain, mikä taas nostaa sitä niin kuin reagointiaikaa, että huomaatte ongelman. Sitten kun te saatte niitä hälytyksiä, niin pitää olla vastaanottaja, ja se vastaanottajan pitää käsitellä niitä sovitusajassa.
Eli toi on hyvin usein ongelma. Tarvitaan käyttää hienoja tietoturvatuotteita. Ollaan aluksi tosi innokkaita, käsitellään kaikki hälyt. Sitten puoli vuotta vuosi sen jälkeen katsotaan, että hetkonen, miksi nämä hälyt istuu täällä? No se alkuinnostus loppuu nopeasti ja sitten kun sitä pitäisi oikeasti tehdä useampi tunti viikossa päivässä, niin se vaan jää. Sinne tulee matalampi prioriteetti. Tehdään jotain akuutimpaa, tärkeämpää ja sitten ne hälyt istuu siellä. Niin tuonne kannattaa heti alkuvaiheessa miettiä, että mihin vasteaikaan organisaatio voi suostua. Pitääkö nämä hälytykset käsitellä tunneissa, päivissä, viikossa? Onko meillä resursseja käsitellä näitä vai pitääkö meillä etsiä kumppani? Eli kun mietitte tuon heti etukäteen, niin se tavallaan tulee prosessiksi ja se ei vaan joku päivä vaan lakkaa toimimasta. Sitten mä käyn tänne peruskovennuksiin Microsoft 365 ympäristössä. Täälläkään ei ole mitään rakettitiedettä, vaan nämä peruskovennukset, mitkä on aina. Ja se, miksi on aina nämä perussamat kovennukset, mistä me puhutaan, niin nämä on valitettavasti vieläkin tekemättä aika monessa organisaatiossa. Eli MFA kaikille, ei poikkeuksia. Koskee pääkäyttäjätunnuksia, toimitusjohtajaa, service-akkontteja ja kaikkea. Ja jos teillä on joku service-akkontti, se ei tue MFAta, niin sitten voitte luoda sen condition access-säännön, mikä rajoittaa sen service-akkontin käyttöä vaikka tiettyyn IP-osoitteeseen, maahan, sovellukseen. Ja teidän pitää vieläkin estää legacy-autentikaatio. Jos teillä on jotain poikkeuksia, niin tehkää condition access, mikä koventaa niitä poikkeuksia. Sallikaa käyttö vain tietysti IP-osoitteesta, dokumentoikaa se, koittakaa päästä siitä eroon. Sitten condition accessissa vaaditaan minimissään MFA, estetään tuntemattomat maat ja vaaditaan vaatimuksen mukainen laite. Eli tuo vaatimuksen mukainen laite tarkoittaa käytännössä laite on Intunessa. Eli tietoturvassa on tuo identiteetin tai Entra-ID:ssä identiteetin kruunin jalokivi on se, että vaaditaan laite on Intunessa. Eli jos teidän Entra-resursseihin pääsee vain Intune-laitteelta, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, jos työntekijä antaa käyttäjätunnukset kalasteluviestiin, ja se hakkeri saa ne validit tunnukset, ja se saa vielä jostain syystä työntekijältä MFA-hyväksynnän, niin se ei siltikään pääse sisään, koska sen hakkerin kone ei ole teillä Intunessa. Ja toi on enemmän tai vähemmän simppeliä tehdä, ja tuohon kannattaa oikeasti pyrkiä, koska toi on oikeasti se paras asia, mitä voitte tehdä suojatakseni identiteettiä. Sitokaa identiteetti laitteeseen. Sitten PIMI, Privileged Identity Management, eli kannattaa miettiä, kuka saa ne pääkäyttäjäoikeudet ja onko ne pysyviä. Eli jos teillä on vaikka admineita, ketkä tekee globaalismilla kerran vuodessa jotain, tarvitsetko niillä olla Global Admin 247 päällä? Ei. Sitten Enterprise-appit tai app-rekisteröinnit, niin käyttäjät ei saa linkittää sovelluksia Entraan, vaan kaikki tuommoiset yritysdata pitäisi mennä IT:n kautta, että sinne tulee hyväksyntä ja selvitys ja dokumentaatio. Noita näkee vähän väliä, että esimerkiksi sinne on hyväksytty, että Google saa lukea käyttäjän sähköpostilaatikoita sen takia, että työntekijä on kirjautunut Gmaililla sinne työsähköpostiin. Niin siitä tuleekin uusi datakäsittelijä Google mukaan, ja aika harvaan tuossa tietosuojaselosteessa lukee, että Google saa lukea teidän sähköposteja. Eli se ei ole vain vaihtoehto, vaan ne enterprise-appit pitää olla hallittuja. Sitten se peruspostilaatikkosäännöt, eli autoforwardia ei saa käyttää, tenantin ulkopuolelle ei saa välittää posteja automaattisesti. Ja jos tulee hyväksyntä, niin kuin joku poikkeustapaus, niin se voi aina hylätä. Ja sitten vaan dokumentoitte, että tämä yksi käyttäjä saa lähettää posteja organisaation ulkopuolelle, koska sillä on hyvä järkevä syy. Sitten noin sähköpostisuojaukset, eli SPF, DKIM, D-markki, ne pitää olla vieläkin konfiguroituna. Ja siellä on nykyään valittavan paljon syitä ottaa D-markki käyttöön. Esimerkiksi jos te lähetät tarpeeksi posteja vuorokaudessa tai kuukauden sisällä ja teillä ei ole D-markki, niin Google rejektoi teidän postit. Niin D-markki on pakko olla. Ja se kannattaa viedä vähintään garanttiin tilaan, eli jos joku rikkoo teidän sähköpostiasetuksia, niin te kerrotte sen viestin vastaanottajalle, että laittakaa viesti karanteeniin. Sitten kaikki laitteet pitää olla vieläkin hallittuja, eli puhelimet, Macit, Windowsit, niin se pitää olla jotain päätelaitekovennuksia. Niiden levyt pitää olla salattu, siellä pitää olla päätelaitesuojaus. Tuossa lukee Defenderi, mutta voitte käyttää Witsecurea, Sophosta, CrowdStrikea, ihan mikä tahansa teille kelpaa. Mutta varmistakaa taas, että se on teidän kaikilla koneilla, eli
95% on paljon parempi kuin ei mitään, mutta sinne jää se 5% sitten, kun siellä on niitä poikkeuksia, mistä kukaan ei tiedä. Sitten, mistä teidän kannattaa tavallaan aloittaa, niin taas toi asset managementti. Käykää läpi, miten teidän organisaatio, varmistakaa, että kaikki laitteet on hallinnassa. Käykää läpi se haavoittuvuuslista. Ja jos te ette käy asset managementtia läpi, niin teen korjaus on arvailua tai olettamuksia. Te oletatte, että teillä on tietoturvakondiksessa, ja te ette huomaa, että siellä palvelimella ei ole hallittu, niin siellä olikin kriittisiä haavoittuvuuksia. Ja sitten kun teillä on se inventaari, niin korjatkaa sieltä kriittiset haavoittuvuudet. Eli jos te huomaatte, että vaikka Defender flaggaata on kriittinen haavoittuvuus, ja tätä aktiivisesti väärinkäytetään, niin korjatkaa heti. Ja sitten lähdette seuraavaksi identiteetin kimppuun, eli se MFA kaikille päälle, ei melkein kaikille, vaan kaikille. Legacy otti pois päältä, käykää nuo pääkäyttäjät läpi, kattokaa, että siellä on järkevät roolit, ja ne on yleensä käytössäkin ne tunnukset, kenellä on roolit, eli ei ole jäänyt mitään vanhan toimittajan tai vastaavan tunnuksia. Joo. Mennään seuraavaksi sitten hallintaan ilman raskaita prosesseja, eli miten tämä muutoshallinta voidaan kevyesti hoitaa ilman, että siinä on raskaita itiliprosesseja välttämättä taustalla. Ja katsotaan, eli käytännössä tuon muutoksen hallinta, miten pienessä organisaatiossa voidaan toimia ja miten me itsekin niin kuin kevyimmässä muutoksissa ollaan otettu käyttöön. Eli 4 oikeastaan kysymystä. Mitä me ollaan muuttamassa? Mitä voi rikkoutua? Mitkä on ne riskit siihen, että jos tämä muutos tehdään, niin mikä on riski, mitä voi mennä rikki? Tai mikä on sitten riski siinä, että jos me ei tehdä tätä muutosta, niin mitkä on ne riskit? Tärkein asia, miten palataan. Jos tämä muutos ei onnistukaan, niin mikä on meidän paluureitti sitten edelliseen konfiguraatioon tai tilanteeseen siellä. Ja unohtamatta, miten me tiedotetaan meidän kollegoita, meidän sidosryhmiä siellä ja meidän loppukäyttäjiä. Ja tosiaan tämä kevyimmillään tämä prosessi voi olla vaikka 1 rivi tikettiin tai johonkin jaettuun muistioon ja sitten vaikka tehdä tämmöisen peer review, eli kollega sitten tekee nopean checkin ja arvioi ja sparrailun tekijähenkilön kanssa, että onko tämä muutos, onko tässä jotain aukkoja, mitä olisi hyvä vielä tarkentaa. Ja tosiaan tämä kirjaus parhaimmillaan kestää 1 minuutin, mutta jos ei tällaista mitään muutosta ole kirjattu ja se on tehty, niin sen selvittelyssä saattaa kestää päivä, ellei jopa päiviä. Kumppaneiden ja toimittajien arvioinnista nostettu tähän 6 kysymystä, ajatusta, jotka olisi ehkä hyvä pohtia ennen kuin aloittaa yhteistyö. Eli kumppaneiden pääsy, mihin pääsyä järjestelmiin toimittaja pääsee ja minkälaisilla oikeuksilla. Käyttääkö kumppani tekoälyä, miten sitä on rajattu, minkälaisilla käyttöoikeuksilla ja niin edelleen. Onko toimittajalla monivaiheinen tunnistus käytössä siellä? Miten toimittajan toiminnasta logitetaan, näkyykö ne heidän omissa järjestelmissä, vaan myöskin teidän järjestelmissä. Miten sopimuksen katkaisutilanteessa niin data palautetaan, missä dataa ylipäätään saa käsitellä, saako toimittaja viedä sitä teidän dataa heidän omiin järjestelmiinsä, omiin päätelaitteisiin. Varsinkin nyt kyberturvallisuuslain, kun on tullut ja ketkä tähän kuuluu, niin toimittajan ilmoitukset tietoturvapoikkeamista. Hyvä olla esimerkiksi sopimuksessa se, että toimittajan pitää ilmoittaa välittömästi, jos heihin on kohdistunut tietoturvapoikkeama tai loukkaus, joka kohdistuu myöskin teihin. Ja myöskin sitten tuo alihankinta, eli onko se toimittaja ulkoistanut osan tuotettavasta palvelusta alihankkijalle. Hyvä, mennään eteenpäin vaan, Matias. Oman ympäristön ja datan tunteminen on erittäin tärkeää, eli 4 lista, mitä tulisi olla olemassa. Taas toistoa vähän asset management, eli laitteet. Mitä laitteita meillä on, kenen hallinnassa, milloin päivitetty ja niin edelleen. Minkälaisia tunnuksia meillä on. Meidän oman henkilöstön palvelutunnukset, vieraskäyttäjätunnukset, poistuneet tunnukset, mitkä on prosessit näiden ympärillä. Mitä pilvipalveluita me käytetään, listaus niistä.
tänä päivänä hyvä huomioida myös tehdä tai huomioida myös AI-inventaario, eli mitä AI-työkaluja me käytetään, mitä AI:ta käytetään näissä eri meidän pilvipalveluissa, mihin sillä on pääsy ja niin edelleen siellä. Datan tuntemus, eli missä meillä säilytetään sensitiivistä tietoa, kuten henkilötietoja, sopimuksia ja liiketoimintakriittistä aineistoa tai tietoa, kenellä siihen on pääsy ja niin edelleen. Jes, hypätään vaan sitten itse tähän tekoälyn kimppuun. Eli mä koitan tässä pikaisesti avata teille, miten tekoäly näkyy tässä tietoturva-alalla molemmilla puolilla, eli hyökkäjä ja puolustaja. Niin, katsotaan ekana hyökkääjän vaikutus tuohon tekoälyyn. Niin suurin ongelma, että se kieli ei enää suoraan paljasta. Eli kaikki on nähnyt huonosti tehtyä kalasteluviestejä, missä lukee, että ne ollaan Netflix-salasana tai Microsoftunuksen salasana vanhentunut, ja ne on suomennettu sinne päin. Niin tulevaisuudessa, ja osa viesteissä jo tälläkin hetkellä, niin ne on konekäännettyjä, mutta ne on tehty tekoälyllä. Tosi moni kielimalli saa kirjoittaa täysin sujuvaa suomea, eli siinä ei ole enää mitään sinne päin tai tönkkösuomea, vaan se on täysin normaalia suomea, ja siitä yksinkertaisesti voi enää tunnistaa, että se ei ole suomalainen, kun se viestin on kirjoittanut. Kohdennus on tosi halpaa, eli tekoälyllä me voidaan kravlata tosi paljon erilaista tietoa organisaatiosta, mihin ei vaan ollut kyvykkyyksiä tehdä ilman tekoälyä. Mitä tämä tarkoittaa, niin tekoälyprompti, ketkä on avainhenkilöitä, ketkä on toimitusjohtajia, ketkä on riskikäyttäjiä, niin tekoäly kyllä ihan mieluusti kaivaa teidän firman nettisivut kaikki työntekijät listattuna ja etsii sieltä näitä avainhenkilöitä ja vastaavia. Sitten tekoäly hyvä tekee ääntä ja videota, eli on ollut jo, en ole varmaan Suomessa ollut, mutta ainakin Euroopassa on ollut näitä hyökkäyksiä, että siellä on tehty hieno tai kopioitu toimitusjohtajan ääni, ja siitä on tehty hyvin toimiva kuva, mikä on video, eli se pää liikkuu ja puhuu, eli se on lipsynkattu. Niin tuohon on mennyt jo organisaatioita, eli sieltä saattaa soittaa teidän taloustiimille toimitusjohtaja, se kuulostaa täysin samalta, näyttää täysin samalta, mutta se onkin tekoäly. Eli tämän kannattaa miettiä jonkinlaisia vahvistusprosesseja ja nimenomaan ennakkoon. Eli jos toimitusjohtaja sanoo vaikka, että nyt pitäisi hankkia Google Play lahjakortteja tai tehdä tilisiirto, niin miten tämä vahvistetaan? Ja tämä pitää nimenomaan miettiä etukäteen, koska jälkikäteen tätä ei voi miettiä, ja reaaliajassa tätä ei myöskään voi miettiä, koska se saattaa olla se hakkeri jo siinä vaiheessa mukana. Tämä ei tarvitse olla mikään hirveän monimutkainen prosessi. Se saattaa olla esimerkiksi, että mä kommunikoin vain Teamsissa, mä kommunikoin vain sähköpostissa. Jos mä pyydän vahvistusta, soittakaa tunnettuun numeroon, mikä on mun käytössä, vahvistaa sitä kautta. Tapoja on monia, mutta joku noista kannattaa miettiä prosessiksi ennen kuin tulee vastaan ensimmäisen kerran tuo hyökkäys. Ja tässä on esimerkki. Mä promptasin Cloudalta listaa above 8 avainhenkilöt. Niin, Cloud ihan mieluusti kävi meidän nettisivuille ja keräsi sieltä suoraan listan. Eli Cloud suoraan osasi kertoa, että Juha Kari on meidän toimitusjohtaja, tuossa on ne sähköposti ja tuossa on puhelinnumero. Niin toi voi suoraan kohdistaa toimitusjohtajan tuon hyökkäyksen, tai toimitusjohtajan nimellä voi kohdistaa sen hyökkäyksen. Eli tästä suoraan Clouden promptin keräämästä datasta voi tunnistaa, että Juha Karin nimellä kannattaa laittaa vaikka Lauri Haverille kalasteluviesti. Eli tekoäly muuttaa tätä, että tämä data on huomattavasti helpommin saatavilla ja tämä on kustannustehokasta. Eli tämän datan kerääminen ei maksa hirveästi hakkereille. Niin, mitä tekoäly ei muuta? Tämä ei lisää muuta tapoja, eli tekoäly ei tule korkkaamaan teidän organisaatiot vielä pitkään aikaan. Se on se sama kalastelu, se on sama vuotanut käyttäytynyt, sama haavoittuvuus. Ne on vaan paremmin tehtyjä, nopeimmin tehtyjä ja laajemmin tehtyjä. Tekoäly ei myöskään ohita teidän MFAta, vaan se pystyy houkuttelemaan sen käyttäjän hyväksymään sen. Eli mitä tuo houkuttelu saattaa tarkoittaa, niin se saattaa esimerkiksi vastata siihen sähköpostiin, mikä työntekijä lähettää, kyselee, että onko se ihan varma. Niin tekoäly miettii, miten tähän kannattaa vastata, mä voin vakuutella tälle työntekijälle, että on ihan aito pyyntö. Eli se ei välttämättä enää yksi kalasteluviesti, vaan se saattaa lukea sen vastauksen ja vastata siihen työntekijän lähettämään viestiin. Ja tekoäly ei myöskään poista päivityksen tarpeellisuutta.
Eli tekoälyn avulla me voidaan hyödyntää haavoittuvuuksia huomattavasti nopeampaa. Eli vaikka tekoälyaikakausi on hyökkäillä puolusta, niin meidän pitää siltikin tehdä sitä tylsää inventaariota ja päivityshallintaa. Sitten miten tämä tekoäly toimii puolustuksessa, niin triage on huomattavan tärkeä osa DIR-prosessia, eli Digital Forensic Incident Response. Eli tekoälyllä saa hyvän tilannekuvan. Sieltä tulee Defender-hälytys, että olet täysin varma, mitä se tarkoittaa, niin Cloud ja kumppanit mieluusti auttaa teitä ymmärtämään sen hälytyksen. Sitten kun teillä on jotain logilähteitä, täällä on vaikka Sentinel, niin Sentinel käyttää Gusto Query Language kyselykieltä, ja te ette osaa kirjoittaa sitä, ja teillä ei ole aikaa opiskella, niin te voitte tehdä kyselyitä luonnollisella kielellä. Te voitte sanoa vaikka Cloudelle, että mä haluan löytää täältä Sentinelistä tämmöistä dataa, kirjoita kysely. Ja sitten se tekoäly tulkkaa sen ihmiskielen KQL:ksi, ja sitten me saadaan kevennettyä sitä teknistä vaatimustasoa, että voidaan käsitellä näitä hälytyksiä. Sitten tekoälyt on yllättäen hyviä tunnistamaan poikkeamia. Eli jos ihmiselle lyö 100 000 rivin Excelin nenän, ettei sano etsi täältä poikkeama, niin ihminen pökertyy ekan 20 rivin jälkeen että eiköhän tämä ollut tässä. Mutta tekoälyllä ei ole tunteita ja ne on tosi hyviä lukemaan suuria logimassoja. Eli se, että te viette logimassaa hyväksytysti organisaation hyväksyttyyn tekoälyyn, onko sitten Cloud, Azure vai mikä tahansa, mutta kannattaa huomioida, että ne on oikeasti tosi hyviä tunnistamaan anomalioita ja poikkeamia datamassasta. Ja muistakaa se, että rajoissa pitää aina olla olemassa. Tekoälyt ei ole älykkäitä. Kaikki tekoälyt tällä hetkellä on Large Language Model, eli LLM, ja ne perustuu siihen, että ne on todella hyviä arvaamaan seuraavan sanan. Eli niillä on opetettu miljardeja kirjoja ja kaikkea oppimateriaalia, mitä internetissä saakaan, ja ne arvaa seuraavan sanan. Mutta ne ei missään vaiheessa ole älykkäitä, eli ihminen on aina siinä ketjussa mukana tekemässä päätöstä. Niin tässä vaiheessa mä näytän pikaisen demon, mitä mä harrastin kesälomalla. Eli mä oon tunnistanut, että Digital Forensics and Incident Response on huomattavan huonosti hoidettu tosi monessakin organisaatiossa, mukaan lukien IT-kumppanit. Niin mä lähdin miettimään, että voiko tätä hoitaa tekoälyllä. Eli mä hetken devailin Clouden kanssa ja mietittiin yhdessä system promptia, missä kertaan tälle agentille, mitä hän työskentelee. Eli tässä kaikessa yksinkertaisuudessa tiivistyy koko pointti yhteen sanaan tai lauseeseen. You are autonomous Digital Forensics and Incident Response Investigator. Eli olet DFIR-agentti käytännössä. Ja tässä promptissa kerrotaan hyvin tarkkaan, että miten tämä työskentelee, miten tämä saa käsitellä todisteita, miten tämä tekee olettamuksia. Eli täällä esimerkiksi lukee, olet tutkija etkä selostaja. Eli mä oon tällä promptilla yrittänyt saamaan tämän tekoälyagentin ymmärtämään incidenttiä käymään logeja edes sun takas läpi. Eli mä yritin saada tämän, että tämä ei vaan käsittele hälytys siten, että joo, koneella tapahtui Defender-hälytys ja se on huono. Eristä kone, poista kone, uudelleen kone. Vaan se, että se lukee logimassa ja yrittää ymmärtää hyökkäysketjun. Eli ihan live-esimerkkinä, miten tämä tässä vaiheessa toimii, niin kirjaudutaan sinne sisään ja annetaan sille adminit, että se voi tehdä KQL-kyselyitä meidän datamassaan ja valitaan täältä incidentti. Sanotaan sille vaikka, että lähdet työstämään incidenttiä 222. Niin tämä agentti lähtee ekana lukemaan sitä incidenttiä. Eli tämä kyselee GraphOpin kautta, mitä tämä Defender-hälytys sisältää, mikä kone, mitä siellä on tapahtunut. Ja se kyseli skeeman, eli se lähti katsoa, mitä logeja mun Sentinelissä tai Defender for Endpointissa on tässä tenantissa. Ja sen jälkeen tämä agentti lähtee täysin autonomisesti työstämään tätä incidenttiä, eli se lukee logeja. Se yrittää miettiä, mitä siellä tapahtuu, mikä on korrelaatiosuhde ja niin poispäin. Tässä kyseessä esimerkiksi tämä työstää 50 minuuttia, tämä tekee sinne kymmenittäin kyselyitä Sentineliin tai Advanced Hunting Defender for Endpoint logeihin.
Ja tuossa näkyy, että siellä ajelee niitä kyselyitä, niin täällä on nyt oikeus lukea autonomista tätä dataa, eli tässä ei ole ihmistä välissä, vaan se lukee sen datan, se päättää, mitä se tekee seuraavaksi. Ja sitten kun hypätään lopputulokseen, niin Defenderin päässä tämä incidentti näyttää tältä. Eli siellä on multiple threat families detected on one endpoint. Ja siellä on Defender-hälytys, vaikka anomalia huomattu ASEP-rekisterissä. Ja tämä kertoo sitä, että kun käyttäjä kirjautuu sisään, niin siellä aukeaa sovellus tai ohjelma. Tästä on suoraan tosi vaikea päätellä, mitä tämä oikeasti tarkoittaa Defenderin päässä. Täällä on tästä lisätietoja. Täällä lukee näitä komentoja, mitä se on siellä ajellut. Mutta tässä on vaikea ymmärtää, mitä tässä oikeasti tapahtuu. Defender on vaan dumpannut tämän datan tänne, ja tämän käsittely vaatii tosi paljon aivotyötä. Niin tässä on, mitä mun DFI-rakentti teki tänne. Eli tämä selastaa tapauksen läpi sen laitteen lokeista suoraan pilvestä. Se tunnisti, että siellä on ajettu Base64 koodattu PowerShell. Se tunnisti, että siellä on ajettu NetUseri, NetExe-useri. Yritetty tunnistaa kirjautuneista käyttäjistä lisätietoja. Siellä on katsottu admin-käyttäjät paikallisesti. Siellä on katsottu Who am I. Siellä on katsottu System Info. Siellä on katsottu IP-configia ja ARPia. Sinne on luotu uusi rekisteriavain, eli sinne on luotu current version runiin, eli automaattisesti käynnistäviin ohjelmiin uusi tiedostokalkulaattoreiksi. Pointtina on se, että tämän voisi tutkia käsin, mutta tähän menisi varmaan 4-8 tuntia mullakin. Se, että tämä agentti työstää tämän automaattisesti, niin mä en sano, että tämä korvaa ihmisen. Mä sanon sen, että kun tämä on valmiina sulla incidentistä, ennen kuin sä lähdet työstämään sitä, niin sä ymmärrät tämän kokonaisuuden paljon nopeammin ja tehokkaammin. Ja täältä tuleekin vain yhteenveto. Eli siellä on tehty erilaisia testejä, erilaisia persistence-hyökkäyksiä. Tämä olettaa, että tämä on todennäköisesti testi, mutta tämä ei pysty varmistamaan lokeista, onko tämä testi. Niin tämä on määrittänyt tämän esimerkiksi probable. Eli tämä ei voi luokitella tätä, vaan tämä antaa ihmisen luokitella tämän, koska lokeissa ei voi binäärisesti todeta, että tämä oli testi. Niin tämä esimerkiksi auttaa huomattavan paljon tätä käsittelyreagointiaikaa. Eli se, että mä käyttäisin tähän 8 tuntia, niin se ei kaikissa organisaatioissa menekään läpi. Mä voi olla 8 tuntia selittämässä incidenttiä. Mutta se, että me tehdään perustyöskentely tällä AI:lla, käydään tää läpi, varmistetaan AI-mielipiteet, niin tähänkin menee enää tunti. Säästettiin huomattava määrä työaikaa. Ja saatiin todennäköisesti parempi ymmärrys incidentistä. Se, että en mä kyberturva-asiantuntija varmasti osaa selvittää tämän incidentin paremmin kuin mun DFI-rakentti, mutta me ei puhuta kyberturva-asiantuntijalle. Täällä me puhutaan keskimääräisellä IT-henkilöille. Uskallan väittää, että akronyymi DFIR ei ollut tuttu kauhean monelle ennen kuin mä mainitsin sen täällä palaverissa. Niin on hyvä muistaa, että perus IT-henkilöille ei välttämättä ole tämmöisiä forensiikkataitoja edes ylipäätään, mitä tämä incidenttikäsittely voisi vaatia. Eli tämmöisessä tämä tekoäly on huomattavan kyvykäs ja auttaa oikeasti aika paljonkin nostaa tätä tietoturvan tasoa. Ja pian esimerkkinä, kun mitä tämä tunnistetaan, mitä ei Defender-hälytyksessä lue, niin täällä lukee jossain vaiheessa, että admin by request on elevoinut meidän PowerShell-isen, ja se on se alkuperäinen hyökkäyksen tavallaan alku. Eli käyttäjä on elevoinut PowerShellista kautta lähdetty ajamaan haittaohjelmaa. Niin tekoäly löysi sen lokeesta, mutta se ei lue täällä hälytyksessä missään. Ja tosi moni miettii, paljon tämmöinen voisi maksaa. Niin nämä vastaukset heittelee aina tosi paljon. Jotkut heittää, tämä maksaa 2 senttiä, toiset heittää, tämä maksaa 200 € per ajo. Niin totuus vaihtelee aika paljon, mutta esimerkiksi tämän incidentin käsittely tai AI työstää noin 10 minuuttia tätä incidenttiä, niin se on noin 2 € riippuen kielimallista. Tässä on kyseisessä, jos mä käytän GPT 5.6 Sol, eli toi OpenAI-lippulaivatekoälymalli. Ja tätä käytetään Open Routerin kautta esimerkissä, mutta tätä voi ajaa tietoturvallisesti esimerkiksi Azuressa. Eli me voidaan saavuttaa ihan 2 € investoinnilla per incidentti huomattavan työajan säästön, tarjoten huomattavan työajan säästön. Ja se, että tämä tekee tämän tavallaan puhdetyön meidän puolestamme,
Eli se, että se vaikka tarkistaa sieltä ne oikeasti on allekirjoitettuna kaikki tiedostot ja vastaavat, niin se säästää ihan kiitettävän määrästä työaikaa. Eli täällä lopussa voidaan vaikka todentaa, että kaikki nämä hyökkäyksissä olevat tiedostot, niin se on tarkistanut, kun ne on allekirjoitettu. Ja huomaa, että interoppi on allekirjoitettu admin-requestin toimesta ja kone luottaa sen allekirjoitussertifikaattiin. PowerShellissä on Microsoftin allekirjoitussertifikaatti. Sitten Fund Controlissa on sertifikaatti, mutta se on vanhentunut. Ja sitten Uplayssa on sertifikaatti, mutta se on vanhentunut. Ja sitten noin loput on ei-allekirjoitettuja. Niin tämmöisen voi tehdä käsin, en mä yhtään epäile sitä, että ette osaisi varmistaa, onko tiedosto allekirjoitettu. Mutta se, että agentti tekee tämän teidän puolesta niin ennen kuin te aloitatte incidentin käsittelyn, niin säästää aikaa. Sitten tämä meidän luvattu tarkistuslista. Niin, tätä kannattaa miettiä minimitasona, eli joka ikisen organisaation Suomessa, Euroopassa ja maailmassa pitäisi täyttää nämä kriteerit. Eli taas ekana asset managementti, sitten teidän pitäisi suorittaa haavoittuvuushallintoa, sitten teillä pitäisi olla päivitysringit käytössä, eli update-ringi. Sitten teillä pitäisi päivittää myös kolmasen puolen ohjelmistoja, eli Chrome Edge Firefox. Teillä pitäisi olla varmuuskopiot testattu. Se ei riitä, että otatte niitä, niin tämä varmistaa, että ne toimii. MFA pitäisi olla ihan oikeasti kaikille käytössä. Sitten legacy-autentikaatio pitäisi olla estetty. Ja noin admin-oikeudet pitäisi olla läpikäyty, kun otatte, että ne on järkevät. Toivottavasti myös pimikäytössä. Sitten logien säilytys vähintään 12 kuukautta. Sitten kun teille tulee niitä hälytyksiä, ne menee jonnekin tiettyyn paikkaan, niillä on oikeasti käsittelijä, mikä on nimetty, ja niillä on vasteaika. Ja sitten kumppanisopimuksista haluatte minimissään sen poikkeaman ilmoitusajan, ja pääsyn katkaisusta haluatte huomioida, kuka omistaa datan. Eli tämä on APA-viiteen suosittelema minimilista, eli nämä pitäisi olla aina hoidettuna. Ei riipu toimialasta, ei riipu koosta, ei riipu tavoitteesta, vaan tämä on minimilista. Sitten mä nostan teille 3 asiaa, mitkä te voitte tehdä ensi viikolla. Eli jos koette omatunnon tuskia näistä mun listoistani, niin aloittakaa siitä, että ajakaa ensi viikolla haavoittuvuusraportti. Katsokaa, miten hyvin teillä on pätsätty käyttöjärjestelmät, osapuolen sovellukset. Kiinnittäkää huomiota verkkolaitteeseen, palvelimiin ja vastaavaan, mitkä ei ole siellä Defender, Switch, CrowdStrikeissa. Sitten katsokaa teidän pääkäyttäjät läpi. Käykää aidalla katsoa, kenellä on domain adminit, tarviiko niitä vielä. Kenellä on global adminit tenantista, tarviiko niitä. Ja testatkaa teidän varmuuskopiointia. Tämä ei ole myytti, että aina kun te palautatte varmuuskopion, mitä testattu, se ei toimi. Me törmätään aika usein, että kukaan ei ole huomannut, että ne varmuuskopiot on rikki. Eli tehkää ensi viikolla 1 testipalautus, jos ette ikinä aikaisemmin ole testannut näitä. Mutta mä haluan kiittää teitä kaikkia tähän webinaariin osallistumisesta, ja toivottavasti ei jotain mieleenkin. Ja Mikael oli teille kova lupaus. Joo. Ensi alkuun kiitokset myös minunkin puolestani. Ja meillä on tämmöinen tarjous nyt kaikille teille webinaariin osallistujille, eli maksuton 45 minuutin sparrailu Matiaksen tai minun kanssani, ja tähän tarjoukseen pääsee tarttumaan laittamalla sähköpostia meidän sähköpostiosoitteeseen myynti@aboveit.fi. Ja vielä korostaisin tähän lopuksi, että tuosta palautteen annosta, eli jättäkää meille palautetta, osoite on toi bitly.ly/ennakoiva tietoturva. Ja aika hyvin taidettiin, Matias, pysyä aikataulussa. 55 minuuttia meillä oli arvio ja kellossa näyttää olevan 54. Katsotaan vielä tuosta, oliko tuolla Q&A-osiossa heitetty meille kysymyksiä. Ei näytä olevan tällä hetkellä, mutta jos tulee nyt jälkikäteen kysymyksiä, laittakaa meille sähköpostia, voi laittaa Matiakselle tai minulle suoraan, löytyy meidän osoitteet tuosta kalvolta. Mutta vielä kerran oikein paljon kiitoksia, että osallistuitte tähän meidän webinaariin. Toivotetaan teille vielä hyviä kesän jatkoja, ollaan vasta elokuussa ja alkavaa syksyä. Kiitokset. Yes, kiitos vielä kerran. Nähdään taas seuraavissa webinaareissa.